Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Mä muistan, että isäni, joka oli suhteellisen terve kaikin puolin, ihan sitten kuitenkin hän menehtyi siihen, että keuhkoihin päässä tuli vettä ja ne oli aika kauheita ne viimeiset kuukaudet, kun hän nousi koko keho, kun ei saanut happea. Ei se ollut varmastikaan mukava tapa kuolla ja nukkua pois. Mutta nyt sitten yksi vaiva hänellä oli, ja tämä oli tämä kihti, joka on yllättävän yleinen vaiva Suomessa. Ja moni ei niin kuin ymmärrä, miten tärkeää on tehdä sellaisia toimenpiteitä, että ei saisi sitä kihtiä. Tämä kihti on yleinen vaiva ja ehdottaa voimakkaita kipukohtauksia nivelissä. Kipukohtaukset iskevät rajusti, joskus ilman ennakkovaroitusta. Esimerkiksi tässä on haastateltu yhtä ylilääkäriä, joka kuvailee niitä sietämättömäksi. Kipu voi iskeä tietynlaisen ruuan syömisestä, jopa invalidisoida, niin mun isä joutui valvomaan sitä, mitä hän syö. Eli heti jos söi vääränlaista ruokaa, joka ei ole ennen aiheuttanut ongelmaa, mutta kun se kihti tuli, niin seuraukset oli ne oli valtavan tuskaillisia. Mä näin, kun isäni oikein oli tuskainen ilme ja tuntui, että niin kuin se kivulla ei ole mitään rajoja. Tämän taustalla tämän kihdin piilee yksinkertainen mekanismi ihmisen aineenvaihdunnassa. Jopa 30 000 ihmistä kärsii rajusti oireilevasta niversairaudesta. Tämä valtava särky voi iskeä jo keski-ikäisiin. Riskiä lisää ylipaino, ikä ja se, jos sukupuoli on mies. Reumalogian entinen ylilääkäri, emeritusprofessori Markku Kauppi kertoo, että niveltulehduksia aiheuttava kihti on sinänsä yksinkertainen ja helposti ymmärrettävä sairaus. Se johtuu virtsahapon suolojen eli uraattien kiteytymisestä nivelen sisällä. Liika uraatti kiteytyy paikkoihin, joissa veri kiertää hitaammin ja joissa on viileää. Tyypillisesti ukkovarpaan tyviniveleen, joskus muihinkin niveleen. Tämä oli ukkovarpaan tämä nivel oli siis sellainen, joka mun isällä oli ongelmana. Niin kutsuttu kihtikohtaus voi alkaa, jos henkilö esimerkiksi satuttaa jalkansa portaaseen ja nivelen sisällä olevat kiteet lähtevät liikkeelle. Tuolloin nivelestä tulee sietämättömän kipeä. Pahimmillaan se on kosketusarka eikä jalalla voi kävellä. Kauppi kertoo, niin mun isälle kävi silloin, kun nämä kihtikohtaukset tuli. Ja sen takia hänen terveytensä huononi, kun ei hän pystynyt enää sillä lailla kävelemään. Kihtikohtaus voi alkaa myös itsestään tai esimerkiksi alkoholin tai purineja sisältävän aterian nauttimisen jälkeen. Mun isä ei käyttänyt alkoholia, mutta varmaan purineja sisältäviä aterioita hän varmaan syyllistyi. Uraatti on puriiniaineenvaihdunnan lopputuote. Pappi kertoo, että erityisen purinipitoisia ovat pienten kalojen nahka sekä ravut. Ei ole siis tavatonta, että kihtikohtaus iskee railakkaiden rapujuhlien jälkimainingeissa. Munuaiset poistavat uraattia, mutta alkoholi estää tämän munuaisten työtä. Rapujuhlissa itsensä ähkyyn syömällä taas saa elimistönsä uraattia, joka ei poistu riittävän nopeasti. Seurauksena voi saada kihtikohtauksen. Hän kertoo yllättävän yleisestä skenaariosta. Kihti saattaa iskeä myös esimerkiksi keuhkokuumeen yhteydessä, sillä elimistön uraattipitoisuus kasvaa solujen tuhossa. Ilmeisesti mun isällä oli joku tämmöinen keuhkokuume juttu, joka nimenomaan laukaisi tämän kihdin. Kuume, elimistön kuivuminen sekä munuaisten vajaatoiminta kohottivat tekin kihtikohtauksen riskejä, eli mun isällä oli munuaisten rajatoimintaa sitten kyllä myöhemmin myös jonkun verran. Moni maallikko tunnistaa kihtikohtauksen etenkin, jos siihen on olemassa sukurasite.
Toisinaan kihtioireiden taustalla epäillään olevan infektio tai bakteeritulehdus, kauppi sanoi. Tehokas ensiapu. Kihtikohtauksen kotihoidoksi kauppi suosittelee lepoa, kylmähoitoa sekä tavallista tulehduskipua lievittävää särkylääkettä. Usein tuskainen vaiva kuitenkin vie lääkäri. Paras hoito on pienen kortisonimäärän annostelu paikallisesti neulalla siihen niveleen, missä kohtaus on. Tilanne rauhoittuu yleensä parissa tunnissa, kauppi sanoo. Kauppi lisää, että kortisonia voidaan ottaa myös suun kautta tai käyttää eräitä muita lääkkeitä, että kortisonia mun isä käyttää. Vaikka kortisoni-injektio hoitaakin tulehduksen tehokkaammalla tavalla. Hän korostaa, että kortisoni on kihtikohtauksen ensiapu, sillä vaiva uusii usein ja siihen kannattaa harkita pitkäaikaishoitoa. Estolääkitystä pitäisi harkita ensimmäisen kihtikohtauksen jälkeen. Mun isällä oli sitten sitä estolääkitystä. Hoitona käytetään edullista ja hyvin siedettyä allopurinolia, tätä mun isä käytti, joka laskee uraattipitoisuuden alle kiteytymisrajan. Harhaanjohtavat viitearvot. Aktiivinen kihtikohtaus näkyy nivelestä päälle päin, mutta riskiä kihtiin tai sen uusimiseen voidaan mitata tavallisesti verikokeilla. Uraatin määrää voidaan mitata verestä helposti, mutta tulosten analysointi voi mennä kaupin mukaan pieleen harhaanjohtavien viitearvojen vuoksi. Terveyskirjaston mukaan riskiryhmäläisillä eli miehellä uraatin P-uraat viitearvo yläraja on 480 mikromoolia litraa kohden. Tämän rajan alle jääminen ei kuitenkaan tarkoita, että kaikki olisi kunnossa. Kiteytymistä alkaa tapahtua jo silloin, kun uraattiarvo on yli 360 mikromoolia litraa kohden. Jos pitäisi ylittää kihtipotilaan tämän rajan, tulisi uraatin määrää laskea. Lopuksi kauppi toteaa, että kihdin hoito ja ennaltaehkäisy ovat kovin yksinkertaisia asioita. Siitä huolimatta sairauden pitkäaikaishoito toteutuu huonosti, sillä potilaat harvoin motivoituvat siihen. Uraatin määrää elimistöstä voidaan vähentää kaupin mainitsemalla pitkäaikaisella estohoidolla sekä elämäntapamuutoksella. Silloin kihtikohtauksia ei enää tule. Toinen, että tämä menisi nyt perille, tämä professori Kauppi, että nyt mahdollisimman moni ottaisi sinne korvansa taakse, eikä vaan korvansa taakse, vaan ottaisi vakavasti tämän asian tähän kihtiin liittyvän, ja silloin hoito olisi ja pitkäaikaista, ja nämä kihtikohtaukset tulisivat harvinaisemmiksi. Kiitos teille, tilatkaa kanava, kommentoikaa ja peukutelkaa. Kaikkea hyvää, hei hei!